Oot sä ikinä nähnyt, kun joku kävelee tällä tavalla, että se lantio tilttaa puolelta toiselle ja samalla sen jalat ojentuu ihan suoraksi? Kutsutaan Trendelenburgin oireyhtymäksi eli kuolleen pakaran syndroomaksi. Nyt mä näytän sulle, miten sä voit hoitaa ton. Tää ensimmäinen liike on kaikista helpoin, sä voit aloittaa tästä. Eli sä lähdet viemään lantioa ylös kohti kattoa ja sit puristat pakaroista niin kovaa kun lähtee. Toka liike on tällainen, että laitat jalat 90 asteen asentoon ja ajattelet, että tää jalka on ihan helvetin painava. Sitten mikään muu kropasta ei liiku kuin tää ylempi jalka ja lähdet nostaa sitä ylöspäin tällä tavalla. Tuut siihen asti, kun sä et pysty enää tulla ylöspäin enempää ilman, että lantio tai mikään muu paikka liikkuu. Sitten tuut alas. Tää kolmas liike on vähän haastavampi. Tässä tulee koko kroppa mukaan ja sä menet tällaiseen asentoon ja nostat kyljes sieltä maasta. Lähdet viemään jalkaasi ja kättäisi mahdollisimman kauas toisistaan ja sitten tuut pakaran voimalla ylös tämmöiseen tähtiasentoon.